Hei mun kaikki meikäläinen joku tullut kertaa etitään kyliä ja tärolletaan ne laavalla teillä ja poltetaan koko kylä paskaksi. Tärolletaan vähän kaikkea omia aikaa sitten ja tärolletaan kaikkea ja kaikki plää plää plää. Joo, etitään vaan täällä kyliä. Ei löydy. Otetaanpa vettä. Pissaa. Hetkinen. Kertokaa kommentista, miltä tää näyttää. Näyttääkö tää pallilta, missä 2 kivestä? Näyttääkö? Vai ei? Meidän pitää nyt löytää kyliä. No. Kesäisessä ja tasaisessa puolessa voi olla. Ehkä. Ehkä. Sori jos ei näe, että näe mitään. Hei, löytän kyliä. Me tasoitetaan. Tai etsitään timantteja. Sori, vaikka sitä ei ole jälkellä. Katsokaa näin. Mennään ensin syvemmälle. Kato, silloin kun on backrockia sitten. Se voi rupea kaivaa. Kun te näette tuo timanttia kultaa. Mennäänpä hakemaan timanttia. Oh shit. Vähän TNT:tä. See you. Apua. Say diamond in the sky. Here now. As diamond is new. Tin. Joo. En tiedä mitä tehdä. Mennään vaan ylös. Tällä kertaa ei löytänyt kyliä. Ai juu. Haluatte nähdä miten tää. Miksi ne tää kesti. Kattokaa. Nyt me tehdään niin, että tehdään tällainen jonkinlainen bunkkeri, kun te näette. Otetaan ovi. Spawn villager. Tälle. Saat nähdä kuinka kestävä tämä on. Liian kestävä. Apua laavan peittoon heti. Kottiko? Pelottavaa. Tää kestää noin paljon. Nää. Aika määrä sen. Se